Tarkoitan sitä, että sinä saat siinä sitä kokemusta, että sinä menet paikasta A paikkaan B. Plus Sä saat... Tuolla kolmella leivellä sä et pitkälle pötiä. Tästä pointing that going to eat. Mua ei oikeastaan kiinnosta syksensä paljon, mutta on kohtuus, että sä lähet. Ja mä tiedän, se on niin epämukavaisuudessa lähteminen. Mutta that's the point. Sä teet vähän epämukavaa, siitä tulee vähemmän epämukavaa ja sitten pikkuhiljaa